No niin, moikka katsojat. Tänään teen taas uutta videota, jossa teen pälä pälä bla bla. Miu mau. Moisa? Teen uutta videota. Mau. Joo joo. Voin olla kohta. Voitko lähteä? Mau. No niin, editoimaan. No niin, katsotaan video. No niin, moikka katsojat. Mitä ihmettä audiolla tapahtui? Maisa? Mau. Metelöitte kun tein videota? Miu en. Naapurit metelöivät taas. Vai niin? Hiljaa, teen videota! No niin, moikka taas. Vihdoinkin pääsen editoimaan. No niin, kuunnellaan taas. Ei voi olla. Nyt oikeesti! No niin. Moikka katsoja! Tänään teen uutta videota. 4. No niin, ei muuta kuin editoimaan. Katsotaanpas. Moikka katsoja! Kohta lentää jotain ikkunasta. Mitä tapahtui? Svek 605 taas ragikuitata. Taasko Svek 605 rakesi? Tilatkaa hänen kanava muuten. Mä lähden muualle. Terve katsojat! Olemme tulleet kaosmetsään tekemään videoita, missä kukaan ei voi häiritä.